Antero Hynynen, Muay Tribe, kysyjä vastaa palsta. Jatketaan Lauran kysymyspatteri parissa ja tosiaan mennään nyt tällä kertaa aiheeseen, minkälainen on hyvä valmennettava. Tosiaan aikaisemmin käytiin läpi kysymystä, minkälainen on hyvä valmentaja, ja siihen vielä lisäisin tässä kohtaa, että hyvä valmentaja ei tarvitse olla kaikista paras ottelija tai teknisesti taitavin, fyysisesti vahvin. On hyvä, jos valmentajalla on jonkin verran ottelukokemusta, mutta sitä tärkeämpää on se rakkaus lajia kohtaan ja lajitietoa, ymmärrys, mistä tässä hommassa on kysymys. Sun ei tarvi olla maailman paras ottelija, että sulla voi olla käsitys siitä. Ja totta kai, jos sä oot ollut huippuottelija ja sitten lähtenyt valmentajaksi, niin ei sekään niin kun välttämättä huono asia ole, mutta sun on siinä kohtaa hyvä ymmärtää, että jokainen ihminen on yksilö ja se, että miten sä oot itse aikanaan kehittynyt huippuottelijaksi, niin se ei välttämättä, se sama kaava ei toimi jokaisen kohdalla samalla tapaa. Et jokaisen tie huipulle niin on oma. Ja kun sä sen ymmärrät, niin silloin sä pystyt paljon paremmin auttamaan sun valmennettavan päästä sinne eteenpäin. Ja tosiaan, minkälainen on hyvä valmennettava? No tässä tullaan samoihin asioihin kuin hyvän valmentajankin kohdalla. Tärkeää, että sulla on rakkaus lajiin ja sä oot sitoutunut pitkällä aikalinjalla kehittymiseen. Ja totta kai hyvä kommunikointikyky auttaa myös ottelijaa saamaan enemmän irti valmennuksesta. Se on hyvä, että jos sä osaat kyseenalaistaa asioita, että miksi jotain tehdään näin, mutta toisaalta sun pitää myös pystyä tekemään sokeasti, mitä sun valmentaja sulle sanoo, ilman että sä välttämättä edes ymmärrät sitä. Sille on oma aikansa miettiä asioita ja yrittää ymmärtää niitä, mutta ottelijana tärkeintä on se, että sä pystyt tekemään niitä toistoja ilman, että sä annat sun aivojen tulla siihen väliin. Silloin kun sä harjoittelet, niin se on tekemistä. Miettimiselle on oma aikansa. Niin toisin sanoen, hyvä valmennettava on sellainen, joka pystyy sitoutumaan pitkällä aikavälillä treeniin, rakastaa sitä treenaamista ja haluaa laittaa itsensä koko ajan koetukselle. Pystyy kuuntelemaan valmentajan ohjeita kyseenalaistamatta. Pystyy myös esittämään kysymyksiä ja käsittelemään niitä asioita, mutta tärkeintä on se tekeminen. Hyvä valmennettava niin tekee sen, mitä ollaan sovittu, mitä ollaan käyty läpi valmentajan kanssa. Ja tässä taas tullaan siihen luottamukseen. Sun pitää luottaa, että sun valmentaja tietää, mitä se kertoo sulle. Sun valmentaja tuntee sun kykys, mitä sä pystyt, mitä sä et. Silloin sun on helpompi tehdä, mitä valmentaja sanoo. Kun ollaan ottelussa, kilpailutilanteessa, niin matsitilanteessa sun pitää pystyä kuuntelemaan kulmamiehen ohjeita ja tottelemaan niitä täysin ilman, että sä yhtään kyseenalaistat tai mietit. Sulla ei ole kehässä aikaa prosessoida. Ja jos et sä pysty toteuttamaan sitä, niin silloin se on ihan sama, kuka siellä kulmassa on. Mut jos sä pystyt, niin tiukoissa otteluissa silloin iso merkitys, mitä ohjeita sun valmentaja sulle antaa, ja se voi olla myös kysymys sen matsin voittamisesta, että sä pystyt kuuntelemaan valmentajan ohjeita. Ja mitä tässä nyt vielä sitten voisi sanoa? No joo, mä itse valmentajana on sitä koulukuntaa, että mä tykkään katsoa pidemmän aikaa. Mä tulen treenaajia mun salille, niin ennen kuin mä rupean todella panostamaan heihin, mutta totta kai valmennan kaikkia alusta alkaen niin hyvin, mutta ennen kuin mä rupean laittamaan oman sieluni likoon toisen
kehitykselle, niin mä katson pidemmän aikaa, kuinka he tykkäävät treenaa, kuinka he sitoutuvat treenaamiseen. Jos mä näen, että kaveri tulee treeneihin, oli mitä tahansa elämässä tapahtui tai oli kuinka rankkaa tai kuinka hyvin asiat, jos kaveri on säännöllisesti salilla ja treenaa, koska hän tykkää siitä treenaamisesta. Ja jos mä näen tämän pitkällä aikavälillä, niin silloin mä voin tämmöisestä kaverista tehdä ihan mitä vaan. Mestarit syntyy ajan koitoksella pitkällä aikavälillä ja että me pystytään sinne pääsemään, niin se vaatii, että sulla on lähtökohtaisesti sun omasta sydämestä tulee se halu siihen treenaamiseen ja sä haluat laittaa itsesi likoon. Sellainen on mun mielestä hyvä valmennettava. Sillä ei ole niin väliä, ootko kuinka lahjakas tai taitava, vaan enemmänkin sillä, kuinka paljon sä oot valmis tekemään duunia. Hyvältä valmennettavalta ei tarvi ikinä kysyä, että miksi et sä tullut treeneihin tai että miksi nyt et tsempannut kunnolla. Ne on turhia kysymyksiä, koska hyvä valmennettava aina tsemppaa ja hyvä valmennettava aina treeneissä. Näin esimerkkinä. Mut hyvä. Eli pitkällä linjalla sitoutuminen kehittymiseen, se on avain. Olit sä sitten valmentaja tai valmennettava. Sun pitää rakastaa lajia. Antero Hynynen, moi Tribe. Ensi kertaan.